Muuten tää tuota... Töpselit pois. Töpselit pois. Oli. Ei ku autos. Se on jotain valoja heijastunut. Onhan teillä vakuutus. Niin mut sulakkeet palaa sitten jout ryömiin sinne. Katoin repii niitä ja vaihtelee. Sitten saatte uuden auton, missä ei mitään niin. Vesiä. Well, siinhän oli kyllä idea. Niin, se on niin. Ne ainoa. Niin. Laitetaan tää Ukkosen johdattamiseen. Niin, just menisi nyt vetää.